pakko istua siinä, kun sulla ei ole maskia? Mitä? Onko sun pakko istua siinä, kun sulla ei ole maskia? Nyt sulla on maski. Niin, et voitko mennä sinne muualle? Että sä nyt voi jumalata vaan kieltä istumaan. Ei se voi. Se on pakko maski pakko. Jos sä oot lukutaitoinen, niin sä näet, että täällä on maski pakko. Helsingin seudun liikennemäärää, niin... Mikä sen on ongelma? Sen takia, kun sulla ei ole maski. Niin. Vittu, mikä idiootti sä oot saanut. Tosiaan niinku ne Pegasus trialit, millä mä oon nyt talven juossu. Niin mä en nyt ymmärrä, mikä tässä on tässä kuin niinku tilanne. Sulla on pyydetty ystävällisesti siirtämään muualle istumaan, koska se jää ihmiset kokee epämielisyyttä, että sä tulet ilman maskiin heidän viereen.